No niin, mä aloitan tämän lääkkeen jaon. Mä oon pessyt kädet ja nyt mä pesen tämän työalustan tästä. Noin. Ja sen jälkeen mä desinfioin kädet. Noin. Sitten mulla on tässä tämän Pekka Pontevan lääkelista. Ja ensimmäisenä menee Nitroseed. Nyt tässä on semmoinen tilanne, että tätä nitrosidia menee 3 päivässä 10 milligrammaa. Ja Pekka on kotiutumassa tästä nyt ihan ylihuomenna, jonka jälkeen hän jää niin kuin kotihoidon lääkkeenjaon piiriin, niin mä jaan tämän dosetin vaan, kun nämä ei ole Pekan omia lääkkeitä. Anteeksi, Pekka kotiutuu huomenna, niin mä jaan nyt 3 päiväksi nämä lääkkeet. Eli aamulla menee, sitten menee kello 16. Ja sitten menee kello 19. Aamulla 16 ja 19. Ja aamulla 16 ja 19. No niin. Nitroseed on sitten jaettu. Sitten menee Furesis 40 milligrammaa. Ja Furesishan on diureetti ja sitä käytetään poistamaan ylimääräistä nestettä elimistöstä. Esimerkiksi sydämen vajaatoiminnan myötä tai sydämen vajaatoiminta kun on, niin silloin käytetään sitä. Ja sitten siinä tärkeää on seurata koko ajan niitä elimistön suoloarvoja ja kuivumisen kannalta myöskin kreaa. Eli suoloarvot kalium ja natrium, niin ne on ihan säännöllisessä seurannassa, ettei sinne tule sitten liiallisia muutoksia, mikä taas aiheuttaa sinne sydämeen, jos tulee
tämmöinen tehty rytmihäiriö, niin se on useimmiten vakavampi kuin se, että se tulee luonnostaan. Ja sitten on myöskin painon seuranta tärkeää ja sitten myöskin verenpaineen seuranta. Tässä. Ja sitten taas mä jaan tähän. Tässä on laitettu, että aamulla ja kello 16, niin mä laitan nämä aamulla ja kello 16. Aamulla ja kello 16. Noin. No niin, se oli Furesis. Sitten on Paratapsi. Ja tässä on rinnakkaislääke Panadol 1 grammanen. Paratapsia on määrätty 2 tai on lääkelistalla menee 2 päivässä eli aamulla ja illalla. Pekallahan on sellainen tilanne, että hänellä menee toi tyroksin myöskin tuossa menee aikaisin aamulla. Ja noin. Nyt on Paratapsi jaettu. Sitten on tyroksiin. Tästä Paratapsista, että yleensä tätä käytetään vain tilapäiseen särkyyn ja kuumeeseen, mutta lääkäri voi määrätä myös pidempiaikaisesti esimerkiksi nivelrikkokipuihin, jossa tämä on tosi hyvä. Tämä ei vähennä tulehdusta, ei ole siis tulehduskipulääke, mutta on erittäin vatsaystävällinen ja tehokas kipulääke. Ja tässäkin sitten, niin kuin kaikissa kipulääkkeissä, niin täytyy seurata asiakkaan munuaisarvoja. Et jos alkaa käymään munuaisten päälle, niin sitten on ehdottomasti otettava yhteys lääkäriin. Se, mitä mä unohdin sanoa tuosta Furesiksesta, niin se tosiaan on diureetti ja furosemidi on sen vaikuttava aine. Ja sitten tässä Paratapsissa on paracetamol, se vaikuttava aine. Ja aina kuitenkin lääkkeiden kanssa, vaikka se olisi miten turvallinen lääke, niin pitää olla tarkkana ja huolellinen ja seurata asiakasta. Sitten on tyroksiin 0,1 milligrammanen ja se menee silloin varhaisessa aamussa, eli kello 6. Ja tuosta ja tuosta. Mä jätin tämän ylimmäisen lokeron silleen, että se on varattu tuohon. Tähän laitetaan tyroksiinit, niin siitä on helppo sitten ottaa ne. Sitten prednisolon, ja tämä oli 10 milligramman tabletti. Ja tämä menee aamulla 8. Toi tyroksiin täytyy sitä varten tonne erikseen antaa aamulla tyhjää vatsaa, että se kerkee alkaa vaikuttamaan ennen kuin muiden lääkkeiden yhteisvaikutus tulee. Se on tärkeää, että se annetaan joka päivä samaa aikaa. Ja yleensä se on niin, että se yöhoitaja käy antamassa sen noin 6. Semmoinen, mutta nyt prednisol on 10 milligrammaa ja se menee aamulla. Noin. Sitten on tenoksi vielä tuossa illalla ja sitten on se marevaani.
Tenoksi. Ja tämä Tenoksi on 10 milligrammaa ja tämähän on kolmiolääke ja tässä pitää sitten ottaa huomioon ettei lähde koneiden kanssa tekemisiin ja autoa ajamaan ja muutenkin, niin Pekkakin kun on jo ikää, niin vähän jossain vaiheessa yritetään päästä pikkusen irti siitä, niin, että saisi ohjattua Pekkaa niin, että voisi vaikka ottaa melatoniinin. Noin. Sitten on Marevaani. Ja Marevaani 3 milligrammanen. Tämä Marevaani on riskilääke. Tämä on sen takia riskilääke, että tässä on ne vuoto. Tämä että veren vuoto voi lisääntyä verenvuoto. Tämä ohentaa verta niin paljon, että verenvuoto voi lisääntyä ja pitää olla tarkkana. Sitten tämä ehkäisee veritulppia ja vähentää siis veren luonnollista hyytymistä ja hyytymistaipumusta, sitä, että se ei hyydy se veri, niin ei tule niitä tulppia. INRI-arvoa seurataan tarkasti ja lääkeannos määritetään aina sen mukaan. Ja se määritetään myös se INRI, milloin se otetaan seuraavan kerran, kun se edellinen INRI tulkitaan. Ja sitten ruoka-aineet ja luontaistuotteiden kanssa niin täytyy olla tarkka ja ne täytyy varmistaa aina, että mitä saa syödä ja mitä ei. Ja mulla on tämmöinen erillinen lista tämän Marevaanin jakoon. Ja Pekalla on hyvä INRI-taso ollut, on 2,4 ja hänellä on nyt sillä lailla laitettu, että on tähän listaa laitettu, että 1,5 tablettia. Ja tämä Marevan menee yleensä tuossa iltapäivän aikana. Ja tässäkin se on, että kello 16. Niin mä teen nyt sillä tavalla, että ja tämä on se kello 16 lokero, niin mä jaan näihin. No. Tuon. Ja sitten menee 1,5 maanantaina ja tiistaina. Niin mä puolitan tuon tosta. Ja maanantaina on 1,5 ja tiistaina on 1,5. Ja nyt on Pekka Pontevan lääkkeet jaettu 3 päiväksi, jotta hän sitten pääsee kotiutumaan ja siinä on vielä niin kuin huomiselle ja ylihuomiselle, että kun se kotihoito menee sinne, niin ne sitten jakaa. Noin. Kiitos.